Mainitsit tuossa näitä muutamia legendaarisia pelaajia, jotka Glasgow'ssa oli aikanaan. Paul Gascoigne on aika vähän tämmöinen raikulin poika, eikä niin vähänkään mies on viettänyt rankkaa elämää. Niin onko katsasta jotain muistoja, joita voi nyt noin 15 vuoden jälkeen kertoa? No mä en tiedä, onko mulla mitään sellaisia muistoja siitä, mistä edes niinku kirjoja on kirjoitettu, että hänen niinku elämänsä jalkapallouran jälkeen niin on aika hyvin dokumentoitu, että siitä on tehty kirjoja paljon ja valitettavasti Gascoigne nähdään aika usein lehtien sivulla vähän niinku huonommassa hapessa, että mutta se oli sellainen tyypillinen Gascoigne jälkeenpäin miettii, niin vähän sellainen niinku addiktoituva luonne, että äärettömän kiva, mukava, normaali ihminen, kun oltiin näin kahden kesken. Jos satuttiin vaikka koppiin, niin vaikutti tosi hirveä sanoa, mutta oli ihan normaali oloinen kaveri. Mutta sitten heti, kun tuli kolmas ihminen siihen huoneeseen, niin alkoi sellainen show ja selvästi niin kuin sellainen ADHD. Pitikö hänen päästä esittämään? Joo. Kyllä se oli niin kuin on se itsekin sen sanonut ja ne on ihan diagnosoitio juttuja, että kyllä sillä jonkunnäköinen lääketieteellinen termi siihen löytyy. Ja sitten tietenkin se alkoholismi, joka nyt on ilmiselvä, että aika hirveitä kuvia näkynyt kaverista viime aikoina. Tosi sääli, koska pohjimmiltaan siellä on mun kokemuksen mukaan niin tosi sellainen kiltti ja mukava mies, mutta kyllä mä luulen, että se viina varmaan on se suuri juttu kuitenkin. Puhumattakaan siitä, miten upea pelaaja oli. Aivan fantastinen. Tietenkin, että siinä vaiheessa, kun mä olin siellä, niin Gasconin varmaan parhaat vuodet oli jo mennyt kuitenkin. Et siinä alkoi olla vähän sellaista loukkaantumishistoriaa ja aika paljon takana ja fyysisesti ei ollut missään hirveässä kunnossa. Eikä varmaan omilla tekemisilläkään niin hirveästi sitä niin kuin auttanut. Et kyllä se aika usein, lievästi sanottuna vähän väsyneen näköisenä, tuli koppi aamulla. Mutta tosiaan niin en mä sitä tuomitse niin kuin silleen, että Gasconilla on sairaus ja toivotaan, että se pääsee siitä eroon. Aivan. Tässä vaiheessa muistutus edelleen teille kasina asiakkaat niistä tulosvetolapuista ja myös siitä, että voitte halutessanne esittää Niemen Analle kysymyksiä. Täällä on kaveri mikrofonin kanssa, joka sitä sinne pöytiin mielellään kuskaa, jos teiltä Analta tulee jotain kysymyksiä. Tässä vaiheessa herännyt mitään. Okei, antaa mennä siitä. Puhuit tuossa Gasconista, niin kaikenlaista, niin onko nyt joku tämmöinen hyvä tarina, joka voisi jakaa yleensä, kuitenkin varmaan niitä tempauksia niin kuin jonkin verran on? No, niitä on niin monta, en mä tiedä. Tässä joukkueurheilussa on sellaisia juttuja, että mitä tapahtuu joukkueen sisällä, ne jää sitten sinne, mutta ei se, ei, siis miljoonia tarinoita, mutta silloin oli esimerkiksi sellainen hauska tapa, että kun me vaihdettiin harjoituskunnat päälle stadionille ja sitten me ajettiin sellaisilla minibusseilla tai sellaisia, ne oli jotain yliopistokenttiä, että siinä vaiheessa Rangersillä ei ole vielä oma harjoituskeskusta, niin se tykkäsi kiusata sitä minibussin kuskia sillä tavalla, että se otti aina punaisissa valossa, se aukasi oven ja otti jonkun tuntemattoman ihmisen sinne bussiin kyytiin, sanoi, että terve, että lähde katsomaan meidän reenejä. En mä tiedä, kuulostaa se hauskalta, mutta siinä vaiheessa, kun aamulla mennään treeneihin, niin se oli ihan hauskaa. Sitten se saattoi tulla aamulla, jos mä muistan, kerran se tuli koppi ja sillä oli aina semmoinen nahkalaukku mukana, mikä se kantoi varmaan 50 vuotta vanha nahkalaukku. Ja kukaan ei ole ikinä katsonut, mitä siellä laukussa on, mutta tällä kertaa se otti sieltä semmoisen kasettinauhurin. Mä tällaisen, millä tekin teette haastattelujen, tiedätkö tämmöinen nauhuri. Ja sitten niinku, siinä oli hälinät päällä, porukka vaihtoi kamppeita ja oltiin lähdössä treeneistä. Nyt kaikki hiljaa, kattokaa mitä mä oon eilen illalla tehnyt, mä saan unta. No sitten se ottaa sen nauhuri ja laittaa sen niinku päälle. Ja se oli tällaisia omia kehon ääniä ja sitten nauhurilla tuntikaupalla. Ja siinä oli erilaisia niitä ja se halusi, että arvostellaan näitä. Ja tämän tyyppisiä juttuja kertoo miehistä paljon.